ministeri Erkki Tuomioja, osasitteko odottaa tällaista käännettä ja nyt? En todellakaan. Eilen vasta solmittiin se sopimus ukrainalaisten kesken, joka määritteli sellaisen laajan legitiimien noudattavan tavan, jolla muutokset tapahtuisivat ja ukrainalaiset tulevissa vaaleissa voisivat valita johtajansa ja myöskin koko Ukrainan tien. No, kovaa puhetta Venäjältä Lavrovilta. Hän sanoi, että oppositiota johtavat joukkomurhaajat. Mitä ajattelette? No, tätä retoriikkaa on kyllä ollut vähän puoliin ja toisin aika kovaa. Ja siitähän ei päästä mihinkään, että tässä viime viikkojen tapahtumissa on kyllä ollut provokaattoreita ja väkivallan käyttäjiä muitakin kuin tuon virallisen väkivaltakoneiston puolella. No, pieni katse tulevaisuuteen. Mitä Venäjä tekee nyt? Toivottavasti nyt niin, sillä tavoin, että ukrainalaiset itse saisivat tämä ratkaista. Jos on mahdollista, niin se eilinen sopimus on kuitenkin sellainen, joka oli laajasti hyväksytty ja määrittäisi sen tavan, jolla sitten muutokset tapahtuisivat. Nyt on olemassa tietysti se riski, että Harkovassa ryhdytään hajottamaan, jakamaan maata kahtia ja sitten minkälainen mahdollinen konflikti, minkälaisia yhteenottoja tästä seuraa, on tietysti täysin ennakoimaton asia. Tämä pitäisi myös kaikin keinoin välttää. Se on aivan samalla lailla kuin tuo väkivallan lopettaminen, jonka eilinen sopimus teki, niin että se ei sitten tätä kautta uudelleen alkaisi. Miten EU voi auttaa Ukrainaa? EUhan on ollut tukemassa sitä, että löytyisi poliittinen ratkaisu, sellainen, jonka kaikki voisivat elää sen kanssa. Tyytyväisenhän ei voi olla kukaan, mutta joka tapauksessa joka mahdollistaa sitten demokraattisessa järjestyksessä kaikki tarpeelliset muutokset. Ei EUlla ole muuta intressiä. Nyt pitäisi olla myöskin yhteinen intressi siinä, että ei suosita mitään, joka voisi johtaa maan kahtiajakoon. Vielä lyhyesti, Janukovits ei aio erota. Onko teidän mielestänne Ukraina jakautumassa kahtia? Tältä osin tietysti tällä hetkellä siltä näyttää, että legitimiteettiä vedotaan puolin ja toisin. On tietysti niin, että demokraattisestikin valitut johtajat voivat sen legitimiteetin menettää, mutta olisi kyllä tärkeää, että tämä tapahtuisi mahdollisimman järjestäytyneissä muodoissa ja myöskin maan omia perustuslakia kunnioittaen. Kiitos, ministeri Tuomioja.